vedin ympäri. Joo, siinä oli vähän tommasta, että tota noin niin... Tiedättekö sitä, kun mä harjoittelin vitusti jarrua, ja sitten tota noin niin, kun mä keulin, niin mä painoin sitä vittu... Heti kun mä pääsin ylös, mua rupes hiittää, mä vaan painoin sen vittu alas. Niin se oli kyllä vittu omaa tyhmyyttä, mutta kerroin itselleni, että älä paina sitä jarrua. Ei se vede ympäri, ei mitään hätää. Ja tota, siinä kävi sitten silleen, että venin ympäri. Mä näytän tässä kaiken puutaken, mitä mulla on, mutta siinä kävi silleen, että toi GoPro, siinä on semmonen vitun kuvatila. Mutta siinä kuvatilassa se vilkkuu samalla tavalla kuin jos rekordais. Niin, mä luulin, että se rekordaa, mutta ei se rekordannu. Niin en mä saanut valitettavasti sitä ympärikeulintaa kuvattua. Mitä siinä tosiaan kävi, että mä vaihdoin ykköseltä kakkoselle, kun mä sain sen ylös. Ja sit se yllättikin, että kuinka paljon se nosti. Ei oo ennen nostanut noin paljon. Ihan on omaa tyhmyyttä. Ja meillä tosiaan takavalo. Takavalo meni aivan vitun pillun päreiksi. Mulla ei oo sitä nyt tässä mukana. Sitten tästä päältä irtos tää. Niin kuulos olla tommonen. Mä koitan liimata sen takaisin. Tää oli jo osittain haljennut. Tästä oli noin ruuvit vitullaan. Sitten, no kilpi vähän kärsi. Se on ihan fine. Siihen tuli vaan asfaltti jottumaan jne. Tässä on tosiaan tää vanha takavalo. Tää oli tämmönen Kiinan osa. Mulla on tää toinen. Tästä puuttuu toinen vilkku, se meni hajalle. Mut mulla on postissa tulossa nyt uusi tämmönen. Nää ei paljon maksa, kun kymppi. Sitten meillä meni ohjaustanko, meni tässä kohtaa vähän joinkkeliin. Nää peilit yllättävä kyllä kesti, samoin nämä. Tää oli taittunut tänne, mutta se toimii ihan fine. Ja sitten meiltä meni edestä tämmönen aftermarket vilkku, noin joku 15 euroa pistänyt uudet tilaukseen. Vähän vituttaa, mutta ei mennyt mitään kallista paskaksi. Niin ja sitten tosiaan toi vaihdepolin, se oli jo valmiiksi joinkkelissa, mutta nyt se on vähän enemmän joinkkelissa, että tota. Nois! Niin, täällä on tää takavalon paska. Ainoa paskapuoli tässä oikeesti on vaan se, että mun pitäis hakea kohta Alisa toi jalasta, mutta se on vähän mielenkiintoista tällä. No, toivotaan parasta, että kerkiä äitee tänne. Nyt lyhty siinä kiinni. Missä mulla on avaimet? Katsotaan. Juu, toimii niinku kuuluukin. Sitten laitetaan se toinen vilkku kiinni, mä en tiedä. Kumpikohan puoli siinä toimii? Se on sit seuraava kysymys. Joo, tosiaan tää tuntuu ainakin, että se pysyy tolla. Mä varmaan liimaan sen sitten, jos ei pysy. Sitten mä tajusin, että mulla ei välttämättä ole ton takavalon noita pultteina tai muttereita enää tallella, koska tuossa vanhassa oli eri kokoiset. Mut joo, se toimii, paitsi se toinen vilkku. Sitten me selvitetään, laitaks mä tänne vakiovilkut. Ei, toikaan nyt ei oikeesti ois kauhean paha. Tosin mä en tiedä, mitä se sanoo sateesta. Ja sitten mä kysyn Juhikselta Eridiumilta, että olisiko kummallakaan vakiotankoa tähän, niin vois vaihtaa. Joo, nyt on tätä vasempaa puolta vähän suoristettu. Se on ihan vitun ruma, mutta se on niinku melkein suorassa. Ja mä käyn ostamaan siihen sitten uuden tangon jossain vaiheessa. Ja ai saatana. Meillä on täällä toi toinen vilkku. Se ei ole vielä kiinni, mutta siinä se on. Se ei toimi. Se ei ole kiinni. Voi vittu, no. Sitten mä suoristin tätä etumaskia. Se oli aika joinkkelissa. Nyt se on melkein suorassa. Mä katson sen sitten kohta. Ja takavalo on tosiaan kiinni. En mä tiedä. Ei siinä nyt niin vitun kauhean pahasti käynyt, mutta tota. Joo. No niin, nyt pitäisi olla kiinni. Tota, toi tanko. Se on nyt vitusti paremmassa kulmassa. Sillä pystyy jo paljon paremmin ajan eikä. Mutta uusi pitää varmaan tilata. Nyt tää toimii. Me laitetaan se tohon kiinni. Tää on täydellistä ja en mä tiedä. Sitten se ei oo enää niin paha. Ja se, joka näitä vitun peilejä tekee, niin miksi helvetissä pistätte siihen tommosia vitun tarroja? Tiettekö te millainen jälki tohon jää? Koska mulla oli nämä tääkin peili haljennu. Tippu äsken se vanha peili. Mulla oli onneksi tämmönen uusi varastossa, niin se ei haittaa mitään. Tallekkaan enää mä onneksi käynyt kauhean pahasti. Se on kyllä vitun kipeä, jos sen päälle astuu, mutta ei siihen jäänyt paljon naarmuja. Ja no tää jalka nyt oli jo valmiiksi kipeä, mutta siihen ei oikeasti jäänyt muuta kuin joku pieni naarmu. Että enemmän ne vituttaa pyörän puolesta, mutta salee jollain niin kuin vähän päälle satasen korjauksilla päästään. Että ei siihen tarvi kuin se tanko ja etuvilkku vaihtaa. Mulla on jo uusi takavalo tulossa, niin ei kauhean paha.
3/5.5. Joo, 3/5.5 pistettä. Joo.